And he took me before the throne room. Ja hän vei minut valtaistuinsalin eteen. And he lifted me up. Ja hän nosti minut ylös, that your listeners may know this, jotta kuuntelijasi voivat tietää tämän. And he took me before the throne room, ja hän vei minut valtaistuinsalin eteen, and at the throne position, sinne valtaistuimen luokse. And then he took me behind the throne, ja sitten hän vei minut sen valtaistuimen taakse. And I saw the river of the water of life. Ja näin elämän veden virran joen. Place, ja tuossa paikassa he picked some leaves, hän otti joitain lehtiä. When he picked the leaves from the tree of life, kun hän poimi niitä lehtiä elämän puusta, then he placed them on my left prophetic hand, ja sitten hän asetti ne minun vasempaan profetaaliseen käteeni. And then he gave me the decree. Ja sitten hän antoi minulle sen määräyksen. Let everybody receive their healing across the globe. Kaikki vastaanottakoot parantumisensa ympäri maailmaa. He has already placed on my left prophetic hand. Hän on jo asettanut minun vasempaan profetaaliseen käteeni. In the hand he has placed the leaves of the tree of life. Elämän puun lehtiä. The leaves that heal the nation. Ne lehdet, jotka ovat kansakuntien parantamiseksi. I worship you. No niin, ylistys Herralle. Tässä pastori Aaron Almqvist parannuksen teon ja pyhyyden palvelustyössä. Me ollaan tänään Tampereella juhlimassa väkevää Jumalan parantumisihmettä Suomessa. Halleluja! Ja mun vieraana, tai minä saan olla vieraana tänään Anne-Maritin luona
Esitteletkö itsesi? Joo, mä oon Anne Laurila ja 54-vuotias ja asun Tampereella. 5 lapsen äiti. Aikuiset lapset ovat jo. Joo, kiitos. Kiitos, että saatiin tulla Helsingistä saakka. Me ollaan tultu tänne juhlimaan nyt Jumalan parantumisihmettä. Niin kerrotko vähän, että mikä sairaus sulla on ollut ja kerrotko vähän siitä sairaudesta? Joo, mulla on ollut lukihäiriö koko ikäni ollut. Ja koulussa nämä lukuaineet oli vähän takkusia, kun se ei ollut niin helppoa, että piti moneen kertaan välillä lukea sama kohta, että niin kuin, että ties mitä sinä lukee, että ei sitä sisäistänyt heti sitä lukemista jo toisia kohtia. Tuli semmoisia niin kuin blackoutteja. Joo, kyllä. Ja, eli sulla varmaan lapsuus oli sitten vaikeaa niin kuin kouluaikanakin se oppiminen ja muu joo. Semmoinen, niin siinä oli varmaan vaikeuksia sulla. Joo, kyllä ne lukuaineet oli vähän, että ei kauheasti huvittanut edes lukea sitten, kun antoi välillä periskin, että kun se joutuu enemmän työtä tekemään, kun lapsi ei ymmärrä pieniä nuorikaan, että kun ei tiennyt mikä on, että niin, joo. Sitä vaan antoi välillä sitten periksi, että en nyt viitti enempää lukea, koska se on vähän takkusta. Ymmärrän. No, mistä sitten sait vihdoinkin kuulla, että sulla on tämä lukihäiriö? Se oli varmaan 2013 vuonna. Tehtiin psykologiset testit mulle. Joo. Missä nämä testit tehtiin? Täällä Tampereella Tipotien terveyskeskuksessa. Joo. Ja millä tavalla tämä testattiin, tämä lukihäiriö sulla? No siinä oli niin kuin yleensäkin psykologiset testit ja siinä tuli niin kuin monta, mitä asioita tulee ilmi sieltä, niin sieltä nousi se yksi oli se lukihäiriö. Okei, joo. Et siinä piti lukea tekstiä myöskin, oli sellaisiakin testejä. Joo, selvä. Ja ihan ammattilääkärit totesivat sitten. Joo, Ja minkä ikäinen sä olet, kun tämä tapahtui? No siitä on nyt 4 vuotta. Mä oon noin 50 ollut. Joo, kyllä. Eli sulla on koko ikäs ollut 54 vuotta tämä lukihäiriö. Joo, kyllä. Joo, ylistys Herralle. Me ollaan täällä tänään juhlimassa väkevää parantumisihmettä Annen kodissa. Ja täällä on Annen ystävä myöskin tänään paikalla. Esittelisitkö itsesi meille? Joo, mä oon Eeva Sutinen ja oon Annen tuntenut semmoisen 6 vuotta. Joo, 6 vuotta olet tuntenut Annen. Anne kertoi tässä meille tänään aikaisemmin, että Anne sai sinun kautta kuulla tästä Herran palvelustyöstä. Joo, mitä paikka se on? Mä Annelle kerroin siitä. Ehkä semmoinen vähän yli vuosi aikaa puhumista. Joo, tosi mahtava kuulla. Hei, sinä olet varmaan nähnyt nyt Annen tilaa ennen ja jälkeen. Kertoisitko sinä vähän meille, että miltä Anne on vaikuttanut ennen ja miltä hän vaikuttaa nyt parantumisen jälkeen? Joo, eli sanotaan näin, että hän silloin aikaisemmin, että saattoi olla näin, että jos mä pyysin häntä johonkin lähtemään, niin Anne sanoi, että ei hän jaksa lähteä. Tai joskus saattoi tarjota hänelle jotakin kirjaa, niin Anne sanoi, että ei hän jaksa lukea. Ja, joo. Ja tosiaan... Ja niin kuin Anne kertokin sitten tuossa sitä, että täällä on paljon kirjoja, on itselläänkin, joita hän on lukenut, niin Anne ei todella jaksanut lukea. Et mä vaan joskus ihmettelin sitä, että miksi se Anne jaksaa. Olet huomannut näitä merkkejä? Joo, kyllä. Joo, kyllä. No nyt olet nähnyt sitten Annen parantuneena, kerrotko meille vähän, että miltä Anne vaikuttaa nyt tänä päivänä? No joo, esimerkiksi kun mä kuuntelin hänen kun hän luki Raamattua, niin vau, sehän oli aivan, kun olisi ikänsä lukenut Raamattua ja sillä nopeudella, mitä hän luki. Aamen. Että tosi mahtavaa. Ja sitten myös maanantai-päivänä hän sanoi, että sä olit koko päivän liikenteessä, olit lähtenyt aamupäivällä ja tulit vasta illalla. Mikä
minusta se oli sillä, että sä et koskaan aikaisemmin ja sillä lailla ollut. Siis koko päivän ollut liikkeellä. Mm. Oho. Ilman, niin kuin, ei tunnista väsymystä. Niin. Vau. Wow. Vasta kyllemään myöhään. Joo, että se on oikein huomattava niin kuin ero. Joo. Ja sitten myös se, että kun mä katson Anne sua, niin, tai niin kun olen tässä nyt seurannut tänä iltana, niin sähän olet tehnyt hommia tässä ja valtavalla nopeudella kanssa. Joo. Ei ole niin kuin koskaan mitään ollutkaan. Joo. Että näin on Herra tehnyt sinussa todella paljon. Että kiitos Herralle. Hän on parantaja. Että mä iloitsemalla iloitsen Anne tästä, että Herra on parantanut sinua. Että ihan siis todella täytyy sanoa, että rupeaa siis itse tyttää, että Jumala on voimaa, tekee ihmetä ilman määrää. Aamen. Sun elämässä on tehnyt ja varmaan tekee vielä lisääkin ja meidän kaikkien elämässä Jumala voi tehdä monenlaista ja parantaa, eheyttää ja vapauttaa. Ja sitä aamen. Tekee vaan Jumala, ei kukaan muu. Aamen. Sitä tehdä, se on ihmiselle mahdotonta. Aamen. Niin kuin lääkkeellä voidaan pikkasen helpottaa tilannetta, mutta Jumala on hyvä, se tekee sen lopullisen työn, miten näin on. Aamen. Kunnia hänelle. Kiitos Herra. Kunnia kuuluu Herralle. Kiitos myös siitä, että radiossa silloin tuli tämä parantaminen, tai niin kuin julisti, jotka voidaan nähdä profeetta parantumista. Ja kaikkia niitä asioita, mitä hän siinä julisti, että se on todella mahtavaa, että Herra käyttää tämä kevästi. Aamen. Kyllä. Auli. Auli. No Aaron, tässä. Shalom. This is Pastor Aaron. Shalom. Sun sisko Anne varmaan kertoki, että soittasin, niin... Your sister Anne must have told you that I will call you. No mä olisin ihan lyhyesti kysynyt sulta vaan siitä Annen sairaudesta, siitä lukihäiriöstä, joka hänellä on ollut. I would like to shortly ask you about the dyslexia that your sister Anne has had. Mitä sä kuvailisit sitä Annen tilaa? How would you describe that situation that she had? Joo. Yes. Annella on ollut aika paljon sillä ongelmia kyllä niin kuin opiskelun suhteen, että hänellä on joskus niin kuin kesken näitä opintoja sun muuta, että Anne has had many problems in her studies. She has even had to quit some of her studies because of this. On se aina ollut niin kuin töks. It has been always very difficult. Ei noin soivaa, että kun mä näin sen, mä katsoin sen videon, minkä Anne luki sitä Raamatun pätkää, niin se kuulosti todella kauniilta. Että en mä koskaan kuullut mun siskon niin kuin puhuvan noin kauniisti. Että mä ainakin vaikutuin siitä. It has not been smooth before. I watched where Anne was reading the Bible verses and it sounded so beautiful. I have never before heard my sister to speak so beautifully. I was very impressed. Vau, wow, upeata kuulla. Wow, wonderful to hear. Oletko nähnyt Anne sitten koskaan niin kuin lukevan mitään kirjoja tai oletko nähnyt Annen esiintyvän? Have you seen Anne reading any books or appear like that? No. Musta tuli rohkea, että se on antanut jonkun videopätkänkin. Että ei olisi varmaan vanha Anne antanut semmoista lupaa. Ei varmana, että I think it was so brave for her to give that video clip. I'm sure the old Anne would have not given that kind of permission. Että se kuulosti niin silleen niin kuin rohkealta, että todella niin kuin silleen aika ihmeelliseltä. It sounded so brave and very amazing. Siis todella alleviivalla, että ei missään tapauksessa olisi voinut kuvitella, että lähtee mitään yleensä tuommoinen joku videon pätkä, joka toinenkin näkee, niin en osaa kuvitella, että olisi pystynyt niin kuin ihan omissa voimissaan tekemään tuommoista. I really underline that I could not imagine that she can do that kind of video where she was reading the Bible. She could not done that with her own strength. Kuulosti aivan niin kuin, en mä tiedä, erilaiselta niin kuin korvaan ja niin kuin, mitä mä filmillä näin. Että it sounded so different in my ears and what I saw. Tuli Jumalalta sana se, että voit iloita siskosi parantumisesta. Että I heard God saying that you can rejoice of your sister's healing. Amen, amen. Mm.
Sehän oli eilen, mitä mun sisko sai tietää tästä, ja tänään mulle tuli vahvistus siitä tosiaan, että Jumala on parantanut Annen. It was yesterday when my sister got to know about her healing. And today I had the confirmation that God has healed Anne. Joo. Amen. Joo. And it is a big thing. Mutta että se ongelma oli ihan siellä sun aivoissa ja siihen ei ollut olemassa niin kuin mitään lääkitystä tai parantumiskeinoa ei sinänsä ollut olemassa siihen tilaan. Kyllä. Sinun haavaisi kautta. Me olemme parantuneet Jeesuksen Kristuksen haavojen kautta. Mä olen turvannut Jumalan sanaan paljon. Aamen. Aamen. Mä kiitän Isä Jumalaa tästä ihmeestä. Ja Jumalan väkevää profeettaa mä kiitän myös, että hän on rukoillut. Aamen. Aamen. Kiitos. Tämä on valtava todistus, koska välillä täällä modernissa Suomessa, jossa me elämme, niin me helposti haetaan... turvaudutaan lääketieteeseen, niin me turvaudutaan huippulääkäreihin. Mutta tässä tapauksessa niin huippulääkärit ja hyvinvointivaltio ei antanut sulle apua, mutta sait apua Jumalalta. Aamen, totisesti. Aamen. Olet ollut mukana seuraamassa tätä herätyksen sanomaa tuolla netissä. Olet ollut meidän WhatsApp-ryhmässä mukana. Joo. Niin mitä olet kokenut näinä vuosina, kun olet seurannut tätä herätyksen sanomaa? Se on niin väkevää. Väkevää se Jumalan työ, mitä hän tekee profeetta Dr. Ohuorin kautta. Että se on valtava. Että siinä niin kuin usko kasvaa totisesti. Kyllä. Ja tulee itsekin vähän palaa tulessa, kun seuraa näitä Jumalan ihmettöitä hänen kauttaan. Aamen. Ja se on varmasti lisännyt sun uskoa. On, todella. Aamen. On virkistänyt uskoa kyllä todella. Aamen. Kiitos Herralle. Ja viime sunnuntaina meillä oli tämä väkevä parantumiskokous. Jumalan mies, Herra Väkevin profeetta, soitti tänne Jeesus on Herra -radioon kello 12. Ja kerrotko vähän, että mistä sait kuulla tästä parantumiskokouksesta? No, sitä WhatsApp-ryhmästä. Joo. Että varmaan noin 11 aikaa luvin sitä WhatsApp-ryhmässä, että väkevä profeetta Dr. Ohuor niin soittaa 12 radioon, Jesus Lord -radioon. Joo. Ja siitä asti mä kuuntelin ilta 9 asti. Ilta 9 asti? Joo. Ulkonakin oli päällä mulla se, ettei vaan jää ohite mikään. Wow, aamen, totisesti. Tässä nähdään, kuinka oli siunaus olla kuulijainen ja kuulijainen Herran äänelle. Ja totisesti se koitu siunaukseksi. No, kerrotko tästä parantumiskokouksesta? Kuuntelit sitä siis netin välityksellä tietokoneellasi, vai? Joo, mobiilikännykällä. Mobiilikännykällä. Niin, ja aloitit sen, tulit paikalle tähän kokoukseen kello 12. Joo. Kerrotko vähän sun tuntemuksia sen parantumiskokouksen aikana, että mitä koit? Mun henki herkisti. Mä monta kertaa tuli itkua itsekseen itkeskelin, että mitenkä väkevä Jumala meillä on. Aamen. Että miten hän parantaa ihmisiä. Että se herkisti mua hyvin paljon. Aamen. Halleluja. Kiitos Herralle. Herra väkevä profeetta soitti useamman kerran tähän radioon ja hän julisti hyvin voimallisella tavalla parantumisen. Hän mainitsi jopa mielenterveysongelmia, hän mainitsi monia eri asioita siellä ohjelman aikana. Niin mitä sinä teit tämän ohjelman aikana? Kiitin Isää Jumalaa Jeesusta Kristusta, että paranna minua myöskin, että paranna minua. Aamen. Ja sitten siinä viiden aikoihin, niin mulle tuli sana, että lukihäiriö on parantunut. Ja sitten siitä mä ymmärsin ruveta testaamaan sitten omaa lukemistani. Aamen. Kuulit siis sanan, että lukihäiriö on parantunut? Joo. Aamen. Vau. Wow.
Upeaa, ja lähdit lukemaan sen jälkeen Raamattua. Joo, kyllä. Mistä kohdasta lähdit lukemaan Raamattua? No, yritin silleen, että mikä olisi vaikeampi lukuusta, eli sitä viides Mooses-kirjaa, muutamia lukuja luvin. Joo, muistatko sitä kohtaa sieltä, mitä kohtaa luit? Oliko se viides Mooses ja 28 taisi olla? Sen on varmasti Pyhä Henki on johdattanut tämän kohdan. Joo, kuuliaisuuden siunaus, tottelemattomuuden kirous. Okei. Jos kuulet Herran, sinun Jumalasi ääntä, ja pidät tarkoin kaikki hänen käskynsä, jotka minä tänä päivänä sinulle annan, niin Herra sinun Jumalasi asettaa sinut korkeammaksi kaikkia kansoja maan päällä. Ja kaikki nämä siunaukset tulevat sinun osaksesi ja saavuttavat sinut, jos kuulet Herran, sinun Jumalasi ääntä. Siunattu olet sinä kaupungissa ja siunattu olet Gedolla. Siunattu on sinun kohtusi hedelmä ja maasi hedelmä ja sinun karjasi hedelmä, raavaittesi vasikat ja lampaittesi karitsat. Siunattu on sinun korisi ja sinun taikina kaukalosi. Ja siunattu olet tullessasi ja siunattu olet lähtiessäsi. Aamen, halleluja. Kiitos. Näytät, että lukeminen sujuu erittäin hyvin sulla nyt. Joo, mä sisäistän sen, mitä mä luen. Että se, saman tien, että se on paljon helpompaa, että kun sisäistää sen heti, se on mielekkäämpääkin lukea. Kyllä. Et ennen se oli niin, että yritit lukea ja joudut kelaamaan koko ajan taaksepäin. Ja joo. Se oli niin kuin mahdotonta se sisäistäminen. Joo. Kiitos Herralle. No, kerrotko vähän, että minkälainen olo sulla on ollut nyt tämän parantumiskokouksen jälkeen? Siis iloisempi olo, avoimempi olo. Semmoinen, että niin kuin mieli on niin kuin virkeämpi. Aamen. Miten muuten mä osaan kuvailla sitä, mutta kuitenkin parempi mitä se oli aikaisemmin. Aamen. Mä sen koen voimakkaasti, että on tullut muutosta siinäkin. Vau. Wow. Mihin aikaan tunsit tai löysit, että olet parantunut? No noin kello 17 mä niin kuin kuulin sen sanan, että kun mä kysyin isältä Jumalalta, että onko mä parantunut jostakin, mulle tuli vaan se sana, että lukihäiriö poistui. Aamen, kiitos Herralle, mahtava kuulla. Kuulin tässä lähetyksessä, kun Jumalan mies sanoi, että hän puhaltaa Jumalan henkäyksen. Niin, mitä tunsit tämän aikana ja koko päivän aikana tässä parantumiskokouksessa? No silloin, kun se teki kolme kertaa, muistaakseni puhalti siinä, niin mulle tuli semmoinen rauha. Aamen. Vähän syvempi niin kuin rauha tuli siinä. Aamen. Ja Herran Pyhä Henki on koskettanut koska mulla niin kuin murtu niin kuin jotain, että tuli itkuherkkyyttä, että Herran väkevä henki on ollut läsnä, varmaan kun se herkisti myöskin. Aamen. Kiitos Herralle. Tähän loppuun vielä, niin kerrotko kuuntelijoille vielä, että mitä Herra teki sinulle ja mitä haluaisit sanoa kuuntelijoille? No Herra on parantanut mun aivojani väkevällä tavalla lukihäiriöstä ja psyykesairaudesta. Ja luottakaa Isän Jumalaan, Jeesuksen Kristukseen, ja että Jeesuksen Kristuksen verihaavoissa me saamme olla parannettuja. Ja pitäkää kiinni tästä lupauksesta, kyllä Herra tahtoo parantaa jokaisen. Jokaisen. Hän rakastaa kaikkia ihmisiä syvästi. Ja kiitos Herran väkevimmälle profeetalle, profeetta Dr. Ohuorille tästä hänen palvelutyöstään ja että hän rukoilee ihmisten puolesta parantumisia myöskin. Kiitos. Aamen. Halleluja.
Korvat, mutta eivät kuule. Niillä on nenä, mutta eivät hajua tunne. Niiden kädet eivät koske, niiden jalat eivät astu. Ei tule ääntä niiden kurkusta. Niiden kaltaisia ovat niiden tekijät ja kaikki, jotka turvaavat niihin. Israel, turvaa Herraan. Hän on heidän apunsa ja kilpensä. Te Aaronin suku, turvatkaa Herraan. Hän on heidän apunsa ja kilpensä. Te Herraa pelkääväiset, turvatkaa Herraan. Hän on heidän apunsa ja kilpensä. Herra muistaa meitä ja siunaa. Hän siunaa Israelin sukua. Hän siunaa Aaronin sukua. Hän siunaa niitä, jotka Herraa pelkäävät, niin pieniä kuin suuriakin. Herra lisätköön teitä, sekä teitä että teidän lapsianne. Te olette Herran siunatut, Hänen, joka on tehnyt taivaan ja maan. Taivas on Herran taivas, mutta maan Hän on antanut ihmisten lapsille. Eivät kuolleet ylistä Herraa, ei kukaan hiljaisuuteen astuneista. Mutta me kiitämme Herraa, nyt ja iankaikkisesti. Hallelujaa. Aamen. Ja tämä oli psalmi 115, Herralle ainoalle. Praise the Lord, mightiest prophet of the Lord. Ylistys Herralle, Herran väkevin profeetta. Amen. Senior Bishop Joanne. Amen. Vanhempi piispa Joanne. I would like your listeners to know that the Lord spoke with me. The Lord did speak with me the night before this night. Haluaisin kuuntelijoidenne tietävän, että Herra puhui kanssani. Herra puhui kanssani toissa yönä. And in that conversation, he showed me very clearly how the lady in Finland. Ja tuossa keskustelussa hän näytti minulle hyvin tarkkaan, kuinka nainen Suomessa parantui. Se oli todella suuri keskustelu. Hän näytti, kuinka hän muutti hänen aivonsa. Sitten hän näytti minulle myös sen prosessin. How she began to develop cognitive to be able now to see letters and the words. Kuinka hän alkoi kehittymään ja pystyi nyt näkemään ne kirjaimet ja sanat nähden ne. It was such amazing. It was really very amazing because it's like they are out of focus and then they came on focus and she looked, she could see them on focus and complete. Se oli todella ihmeellistä. Se oli todella hyvin ihmeellistä, koska näytti siltä, että ne eivät tarkentaneet ja sitten hän pystyi tarkentamaan ja keskittämään niillä täysin. And again, in that conversation, the Lord did show me how Anne Marie in Finland
received a new brain from the Lord. Ja uudelleen, Herra, hän näytti minulle tuossa keskustelussa, kuinka Anne-Maarit Suomessa vastaanotti uudet aivot Herralta. And how she began to read. Ja kuinka hän alkoi lukemaan. And it was amazing because the Lord is able to make me see inside her brain. Ja se oli hyvin ihmeellistä, koska Herra pystyi saamaan minut näkemään hänen aivojensa sisälle. And how she's seeing with her eyes the letters. The word. Ja kuinka hän näki silmillään ne kirjaimet, sanat. I could see how they were first a little off focus when the Lord had just given her the new brain. They were little off. Then she was able to focus them, to bring them together. Ja kun Herra oli antanut hänelle uudet aivot, pystyi näkemään, että ne eivät aluksi pystyneet täysin tarkentamaan, mutta sen jälkeen hän pystyi kohdistamaan tuoden ne yhteen. To focus now the word clearly. Tarkentamaan nyt sanoihin selkeästi. Ne olivat hieman pois keskittymisestä ja sitten nyt hän pystyy keskittymään niihin ja lukemaan ne. Joten se oli todella valtava ilmestys ja sitten Herra sanoi äänellään. It is heaven. Se on taivaallista. It is heavenly. Se on taivaallista. That is what I heard. Heaven. I heard heaven. It is heavenly. Tämä on se, mitä kuulin. Taivas. Kuulin. Taivas. Se on taivaallista. So this was a tremendous thing with so much joy also. Tämä oli siis valtava asia ja niin paljon iloa myös. And it was such a precious healing and there was so much joy. Se oli todella kallisarvoinen parantuminen ja oli niin paljon iloa. That the Lord exuded in that conversation. Jonka Herra säteili tässä keskustelussa. And it was something very, very exotic also. I mean, that's very, very nice. Ja se oli jotakin hyvin, hyvin eksoottista myös. Hyvin, hyvin mukavaa. And treasured. For the Lord. Ja kallisarvoista Herralle. Again, showing me how she was focusing the word. Jälleen näyttäen minulle, kuinka hän oli keskittynyt niihin sanoihin. A little bit out of focus, until they were focused. Ensin ne olivat hieman keskittymisen ulkopuolella ja sitten keskittyneet. The word eventually came on focus. Sana, joka lopulta tuli, oli focus. And then she was now able to read them. Ja sitten hän pystyy nyt lukemaan ne. And this the Lord showed me that night, the whole night. Tämän Herra näytti minulle koko yön, as how he restored her, kuinka hän ennallisti hänet. And he gave her now even new vision, ja hän antoi hänelle jopa uuden näön, cognition to be able to now read words, tajunnan, jotta hän pystyy nyt lukemaan sanoja. Then he said, this is very heavenly. Ja sitten hän sanoi, tämä on todella taivaallista. So the word was heavenly. Joten se sana oli taivaallista. In that conversation, very heavenly. Tässä keskustelussa se sana oli hyvin taivaallista. So this is a precious healing unto the Lord. Joten tämä on hyvin kallisarvoinen parantuminen Herralle. And it's one of the wonders of this age. Ja tämän aikakauden ihmeitä. And the Messiah is coming, beloved people. Ja Messias on tulossa, rakkaat ihmiset. You can see what has happened in Maputo also. Voitte nähdä, mitä on myös tapahtunut Maputossa. And now in Finland. Ja nyt Suomessa. This is the second time it's happening in Finland. Tämä on toinen kerta, kun se tapahtuu Suomessa. There is Amy, baby Amy, also was crippled with him walking in Finland. On Amy, baby Amy, joka oli rampa ja nyt kävelee Suomessa. And yet in Kenya there was also the healing of James Solomon. Ja myös Keniassa oli James Solomonin parantuminen. Was a dyslexia. Jolla oli myös lukihäiriö, dysleksia. Many years ago. Monta vuotta takaperin. And now he is studying in the UK. Ja nyt hän opiskelee Britanniassa. When the Lord again also gave him a new brain. Kun Herra antoi hänelle myös uudet aivot. That when the Lord gave him a new brain too. Tuolloin kun Herra antoi myös hänelle uudet aivot. Now he is even studying in the UK. He's studying his bachelor's. Degree in the UK. Nyt hän jopa opiskelee Britanniassa. Hän opiskelee kandidaatin tutkintoaan Britanniassa. Ja muita parantumisia, joita tapahtui. Herra tekee suuria asioita. He's establishing that time is over. Hän osoittaa sen, että aika on lopussa. That, the latter anointing, ja että se jälkimmäinen voitelu, that he spoke about, josta hän puhui, that would come to the church is here. Joka tulisi seurakuntaan, on täällä. And then this morning too, quite astounded by the fact that the people that were tuned in on radio. Tänä aamuna olin myös melkoisen hämmästynyt siitä tosi asiasta, että ne ihmiset, jotka olivat kuulolla radiossa, whether in Finland or in Maputo, oli se sitten Suomessa tai Maputossa, or in
Kenya, tai Keniassa, that were tuned in on radio, jotka olivat kuulolla radiossa, plugged into this voice, kytkettynä tähän ääneen, tuned in into this voice, kuulolla tälle äänelle, the church like in Maputo, seurakunta kuten Maputossa, that has tuned into this voice, joka kuuntelee tätä ääntä, in Mozambique, Mozambikissa, that has subscribed and has entered repentance and holiness, joka on allekirjoittanut ja tullut mukaan sisälle parannuksen tekoon ja pyhyyteen. And when the Lord announced, ja kun Herra julisti, that he is going to speak on radio on Sunday, että hän tulee puhumaan radiossa sunnuntaina, they too, in that awakening of their souls, in the awakeness of their souls, the fact that their souls are awakened, the awakeness of their souls, the fact that their souls were awake, niin hekin heidän sielujensa heräämisessä, siinä tosi asiassa, että heidän sielunsa oli herätetyt, heidän sielujensa heränneessä tilassa, they tuned in, and then look now, a healing happened there. He tulivat kuulolle ja katsokaa nyt, parantumisia tapahtui siellä. And this lady in Finland, in Tampere, ja tämä nainen Suomessa Tampereella, who was aware that the man of God was going to be live, joka oli tietoinen, että Jumalan mies tulisi olemaan live-lähetyksessä. And tuned in, look, now has a new brain can read. Tuli kuulolla ja katsokaa nyt, hänellä on uudet aivot ja hän voi lukea. A medical condition that cannot be cured by one pill. Se on lääketieteellinen tila, jota ei voi parantaa yhdellä pillerillä. Where you are born with a deformed left side of the brain. Jossa olet syntynyt kehittymättömällä vasemmalla aivopuoliskolla. Where the top medical science and research of the first world in Finland cannot address. Kun huippulääketiede ja tutkimusteollisuus maassa Suomessa ei voinut auttaa. And she confesses, I'm told, she could not even go places because she would have to read signs. Ja minulle kerrottiin, että hän tunnusti, kuinka hän ei voinut edes mennä tiettyihin paikkoihin, koska hänen piti lukea siellä liikennemerkkejä. Sinun täytyy lukea siellä liikennemerkkejä, jotka kertovat sinulle, minne olet suuntaamassa. Tai mistä lähteä sivutielle, mikä risteys ottaa. But it's just amazing to me that the church that was tuned in and plugged in. Mutta minusta on ihmeellistä, että se seurakunta, joka oli kuulolla ja kytkettynä, even those that were at home and the radios were rushed to them, jopa he, jotka olivat kotona ja radiot tuotiin heille kiireessä, to listen to this voice of the Lord, kuunnellakseen tätä Herran ääntä, they received a healing. He vastaanottivat parantumisen. And he healed in Maputo. Ja hän paransi Maputossa. He healed in Abidjan. Hän paransi Abidjanissa. He healed in Finland. Hän paransi Suomessa. And of course the Kenyan church that is tuned in. Ja tietysti siinä seurakunnassa Keniassa, joka oli kuulolla. The other churches in Kenya that don't subscribe to this, we are not tuned in. No healing took place. Ne toiset seurakunnat Keniassa, jotka eivät allekirjoita tätä, eivät olleet kuulolla, eikä mitään parantumisia tapahtunut siellä. And yet for this side, for us here, it was bigger than Menengai. Ja silti tällä puolella meille täällä se oli suurempi kuin Menengain kokous. It was an avalanche of healing. Se oli parantumisten vyöry. Humans were literally cut down 2 kilograms weight. Kasvaimia kirjaimellisesti leikattiin pois 2 kilon painoisia. What of humans, blind, deaf, crippled, got up and walked. Big, very big indeed. He, joilla oli kasvaimia, sokeita, kuuroja, rampoja, nousi ylös ja lähti kävelemään. Suurta, totisesti todella suurta. You know, sometimes in the first world, there's so much philosophical paradigm being pursued. Tiedättehän, joskus kehittyneissä maissa on niin paljon elämän filosofisia paradigmoja, joita tavoitellaan. Theories of life. Elämän teorioita. The philosophies of life. Elämän filosofioita. Where sometimes they ask, what is going to be the mechanism of what? Jossa he joskus kysyvät, että mikä on sen ja sen mekanismi. God is sovereign. Jumala on kaikkivaltias. The Lord can do whatever he pleases. Herra voi tehdä mitä ikinä hän haluaa. And when I say Kenya is the classroom, this ministry of repentance and holiness, I really meant it from the throne of God. Ja kun sanoin, että Kenia on luokkahuone, tämän parannuksen teon ja pyhyyden palvelustyö, tarkoitin sitä todella Jumalan valtaistuimelta. This is the classroom, because right now the celebrations are on, the miracles are ceaseless. Tämä on se luokkahuone, sillä juuri nyt juhlinta on käynnissä, ihmeet ovat loppumattomia. The wonders are on and happening and being received and bring.
being announced. Ihmeet ovat käynnissä ja tapahtuvat ja niitä vastaanotetaan ja niitä julistetaan. While on the other side there is desolation and scandals of who is moving with which woman. Kun sillä toisella puolella on autiutta ja skandaaleja, kuka on kenenkin naisen kanssa. On the other side. Sillä toisella puolella. The church in Helsinki, they tuned in. Seurakunta Helsingissä oli kuulolla. They called also say, this is Pastor Mattila, this is Pastor Aaron, we are also tuned in. He soittivat myös sanoen, tämä on pastori Mattila. Tämä on pastori Aaron. Mekin olemme myös kuulolla. And then to see the faithfulness of the Lord. Ja sitten nähdä Herran uskollisuus. Coming through for them and healing visitation. Saavuttaen heidät ja parantumisen vierailu. Taking place there. Tapahtui siellä. That is what shocked me so much. Tämä sokerasi minua todella paljon. And so I would like to encourage all people to learn from the Kenyan church. Joten haluan rohkaista kaikkia ihmisiä oppimaan Kenian seurakunnasta. They are now harvesting. They are feeding on the delights of the house of the Lord. He sadon korjaavat nyt. He nauttivat Herran huoneen iloa. They are harvesting the fruit of obedience. He sadon korjaavat kuuliaisuuden hedelmää. Total obedience. Täydellisen kuuliaisuuden. Surely this is the classroom for all the nations and all the churches to submit. Totisesti tämä on se luokkahuone kaikille kansakunnille ja kaikille seurakunnille alistua tämän alle. And to be able to experience this tremendous promised visitation of this hour. Ja saada kokea tämän hetken valtava luvattu vierailu. The latter anointing. Se jälkimmäinen voitelu. The latter glory. Jälkimmäinen kirkkaus. The latter revival. Jälkimmäinen herätys. The latter visitation. Ja jälkimmäinen vierailu. And this is the one that submits the church into the kingdom of God. Ja tämä on hän, joka alistaa seurakunnan Jumalan valtakuntaan. This is the visitation that ushers in the Messiah. Tämä on se vierailu, joka ennakoi Messiaan tulemusta. This is the messenger that prepares the way for the glorious coming of the Messiah. Tämä on se sanansaattaja, joka valmistaa tien Messiaan loistelijalle tulemukselle. So to ignore him would be a fatal error. Joten jos jätät huomiotta hänet, se olisi kuolettava virhe. Would be tragedy, would be tragic. Se olisi draakista, se olisi tragedia. That's why whosoever is wise. Meaning have the fear of God. Sen tähden kuka tahansa on viisas, tarkoittaen omaten Jumalan pelon. Let your wisdom not fail you on this one. Oh, this is amazing, beloved people. Älköön viisautesi pettäkö sinua tässä asiassa. Tämä on ihmeellistä, rakkaat ihmiset. You really have to tune in here. Sinun todella täytyy olla kuulolla täällä. This is the zone in which human wisdom has no place. Tämä on se alue, jossa ihmisviisaudella ei ole mitään paikkaa. Does not count. Sillä ei ole mitään merkitystä. Human philosophy. Ihmisfilosofiaa. Academic curiosity. Akateemista uteliaisuutta. They don't apply here. Niitä ei voi soveltaa tässä. Sorting out of paradigm and cascades and mechanisms. How does it happen? They don't apply here. Paradigmojen ja tapahtumasarjojen ja mekanismien järjestelemistä, sitä, miten se tapahtuu, niitä ei voi soveltaa tässä. What applies here squarely? The sovereignty of Jehovah Elohim. Jehovah Yahweh, his sovereignty. Se, mikä on sovellettavissa, on ainoastaan Jehova Elohimin kaikkivaltius, Jehova Jahven, hänen kaikkivaltiutensa. As in, he can do whatsoever he pleases at any time, wherever. Että hän tekee mitä ikinä hän tahtoo, milloin tahansa, missä tahansa. You can imagine the big churches out there are not even aware of the Lord is speaking. They are not aware he's preparing the bride and making major visitation. He eivät ole tietoisia siitä, että hän valmistaa morsianta ja tekee merkittäviä vierailuja. And that's why I'm so blessed that the Lord is faithful to those who are faithful to him. Siksi olen niin siunattu siitä, että Herra on uskollinen heille, jotka ovat uskollisia hänelle. Obedient. Kuuliaisia. And plugged in and tuned in. Kytkettyinä ja kuulolla tässä. And I encourage every nation. Ja rohkaisen jokaista kansakuntaa, every church, jokaista seurakuntaa, every pastor, jokaista pastoria, every person, jokaista ihmistä, every, whatever the denominations out there, kaikkia, mikä ikinä kirkkokunta onkaan ulkona tuolla. It is time for you to convert, receive the Lord, repent. And be under this. On aika teille kääntyä, vastaanottaa Herra ja tehdä parannus ja olla tämän alla. That you too may be partakers. Jotta myös te voitte olla osallisina. Dyslexia, 52 years, 58, whatever the age. Dyslexia, 54 vuotta. And now new brain can read well.
Ja nyt uudet aivot voivat lukea hyvin. These are really big things. Nämä ovat todella suuria asioita. Really, really the wonders of this age. Totisesti, totisesti tämän ajan ihmeitä. The wonders of this age. Tämän päivän ihmeitä. The wonders of our time. Aikamme ihmeitä. Beloved people. Rakkaat ihmiset. As we continue celebrating the revival of the Lord. Let us know that the Messiah is coming. Kun jatkamme herätyksen, Herran herätyksen juhlimista, tietäkäämme, että Messias on tulossa. And the great wonders that were promised in the Bible. Ja ne suuret ihmeet, jotka luvattiin Raamatussa. Unfolding, unveiling right before our very eyes. Levittäytyvät ja paljastuvat suoraan silmiemme edessä. What an awesome time to be a Christian. Kuinka valtavaa aikaa olla kristitty. What an awesome time to be obedient. Kuinka mahtavaa aikaa olla kuulijainen. The Lord is now teaching the nation in a powerful way that you like it or not, you must listen to him. Herra opettaa nyt kansakunnille voimallisella tavalla, että pidit siitä tai et, sinun tulee kuunnella häntä. You don't listen to him, you don't. Jos et kuuntele häntä, niin et pääse sisälle. It's now apparently and clear. It's apparent and clear. Se on nyt ilmiselvää ja selvä. I love Jesus. Rakastan Jeesusta. I love the Holy Spirit, my friend, my one and only witness. Rakastan Pyhää Henkeä, minun ystävääni, yhtä ja ainoata todistajaani. I love Jehovah Elohim, my father and my friend. Rakastan Jehova Elohimia, isääni ja ystävääni. Beloved people. Rakkaat ihmiset. Listen to this voice. Kuunnelkaa tätä ääntä. The Messiah is coming. Let us be holy and righteous. Messias on tulossa. Olkaamme vanhurskaat ja pyhät. Shalom. Shalom. Praise the Lord. We are here celebrating the mighty miracle of creation in Finland, in Tampere. And today I have with me a very, very honored guest of the Lord. Can you introduce yourself to us? Yes, my name is Bertel Cedar and I'm the Archbishop of Sweden. And my the territory, if I should say so, is Scandinavia. So I should be working all over Scandinavia. And this time, today and tomorrow, I'm here to have a fellowship with the Finnish team in Finland. Amen. What has this mighty Lord's healing miracle has talked to your heart? Oh, it has touched me very, very much. I've been several times in Kenya, and I've seen so much. I've seen blind eyes open. I've seen deaf ear popped up. I've seen broken backs healed. I've seen so many, many things under the sun. I've seen a lot of miracles that the bones, the new bones, and new iris in the eye, children that have been born blind, and the Lord has created a new iris. I've seen so many things. So it's wow. Now that the Lord is remembering Scandinavian countries. And Europe, Finland, how does this feel to you? Well, this is very mighty, because we've seen so many miracles in Kenya, but now we see it outside Kenya. We see it only the man of God prays from Kenya, and it affects us here in Scandinavia and in Finland. We have the little boy, Amy, that never have been walked. And he just rises up, just of a word from the mighty man of God. And he just gets out of the bed by himself and just started walking. To the big surprise for the grandmother and the parents.
This is very mighty, very mighty. And now this that happened to Marie, where just by the raised of the left hand and the mighty prophet decree healing of different people, and she got a new brain. Amen. How can that happen? How can you explain this? It's impossible. It's only the Lord. It's only the Lord. And no doctors or anybody can explain this. It's a real big miracle. Yes. Amen. It's impossible for the doctors, for the modern medicine in Europe, Finland, where we often put our trust on. But it was impossible. There was no cure. Yeah, they want to have everything that he can look on the literature and see how this happened. But there is no literature. You can't find it, because yes, this is only the Lord. Amen. The Lord. Have you seen anything before in your life? Have you seen anything like this happening in Finland or Europe, that the Lord makes a miracle of creation? I never seen anything like that. And I have never heard of a new creation. I never heard of that before. This is the first time. This is mighty. This is mighty. Archbishop, how has this changed you and your ministry? Are you going to go home as nothing has never happened? Oh, this is this ministry has affected me my whole life, because I come from a liberal church, and I left that church, and this is something new for me, and really it has affected all my life. It has changed my life, it has changed my ministry, and I'm very eager to go out and talk about this. Are you aware that this is the latter revival that was promised in the Bible? This is the revival that is promised in Joel chapter 2, verses 28 to 31. This is a latter revival. And we have so many documents of this is the time. This is the time. Messiah might come anytime. It's imminent that he will come. So you have to be ready every day, prepare your life to live a holy life and a righteous life, because without holiness, nobody will see the Lord, as it says in Hebrews 12:14. That is a very serious, serious warning that you have just said. Yes. Are you aware that the Bible promised us that a messenger would become, that would prepare us for the coming of the Messiah? Yes, now I know. Earlier I didn't know. But when you read Malachi 4:5-6, yes, there will be a messenger that the Lord will send, and he will prepare for the people to go back to the fathers, the father in heaven, in heaven. That is the mighty documentation of the word. This scripture is written as the last chapter in the Old Testament, the last two verses in the Old Testament. This is a promise. And Jesus also mentioned this in Matthew. Yes. Yes. Amen. How should we handle this miracle now in Finland and Europe? This is an eye-opener for the people. And we have to talk about it. We really have to talk about it. So this is a big testimony. Yes. Amen. And now you can say a free word
to all the listeners that that you want to say, or if you want to glorify God, here is an option for you to say a free word. Yes, thank you, Pastor Aaron, for this. This is a mighty, mighty ministry, ministry of repentance and holiness. And the man of God is chosen of the Lord. He is the one that is mentioned in the Bible on several places. Several scriptures refer to him. So we have to listen to this voice. And we see all the miracles that have happened because they are foretold by him. We see what have happened in Caribbean. We see what happened over in Florida, Mexico, and all this was prophesied before. The sea just roars in over the land. We see what happened in Florida. We see the fires in California. All this was foretold by this man of God. And we also have seen all the earthquakes that happened, for example, in Chile. We have seen what happened in Haiti. All this was foretold. We see what happened with Mount Everest. Also was foretold just a couple of months before it happened. So listen to this voice, because this is the voice of the Lord. So, yes, we have to talk about this. And the people have to take this, because if they don't do that, they will be lost forever. Yes, Pastor. Amen. So let us pray for this, that the people will open their minds. Oh, Heavenly Father, I thank you for this opportunity. We've been here and are here now in Finland, in Tampere. We've seen the miracles, and we will get this out, and the people will be reached of this mighty, mighty miracle that has happened. So people will waken up to glorify the Lord and to glorify Jesus Christ as their Savior. This is very important, because this messenger, Dr. David Orr, the mighty prophet of the Lord, is the Lord's messenger. And we have to listen to the voice. In Jesus' name, amen. Amen. I have this opportunity to thank the mighty prophet of the Lord for giving this message, to be true and faithful to his calling. And I really want to give thanks to the mighty prophet of the Lord in Jesus' name. And I respect the mighty prophet that has come to the different nations. The mighty prophet has been in Sweden for 4 times. He's been here in Finland also, I believe, for 4 times. And this is so mighty, so mighty. And we are so grateful to the man of God that has come to us in Scandinavia. And we invite you to come here. We see now in the references that it's prepared to come to Scandinavia in December this year, next year, 2018. And you are so welcome. You are so welcome to come and preach the gospel here in Scandinavia. Thank you. Thank you. Thank you, Archbishop Merited. Thank you. Thank you. No niin, halleluja, ylistys Herralle, pastori Aaron tässä. Ollaan Ari Korhosen kanssa täällä tänään juhlimassa väkevää parantumisihmettä Tampereella. Ja tosiaan Jumala muisti tamperelaista Anne Maarittia väkevällä tavalla niin, että
Anne-Maarit, joka oli kärsinyt koko ikänsä 54 vuotta lukihäiriöstä, ei saanut lukemisesta selvää, tuli blackoutteja, koulunkäynti takkuili, työelämä takkuili, lapsipalaverit takkuilivat, mutta kuunnellessaan tällaista suoraa parantumiskokousta, jossa Jumalan profeetta, Herran väkevä profeetta julisti parantumisen vasemmalla profetaalisella kädellään, niin tässä hetkessä Anne kuuli sanan kello 5:ltä, että lukihäiriö on parantunut. Ja hän lähti lukemaan 5. Mooseksen kirjaa, ja sieltä avautui Raamattu kuuliaisuuden siunauksien kohdalta. Ja, eli tällainen väkevä parantumisihme on tapahtunut. Jumala on tehnyt luomisihmeen ja luonut uudet aivot Anne-Marille. Kertoisitko Ari, että oletko nähnyt mitään tällaista tapahtuvaa Suomessa tai Euroopassa, että Herra tekee tämmöisen luomisihmeen? No, tällaista luomisihmettä en ole kyllä kuullut tämän tyyppisestä, että lukihäiriö. Mutta se täytyy olla niin kuin aivoperäinen ongelma ja niin siellä tapahtuu joku valtava asia. Ja kun sairaus on kestänyt koko elinjäämä, mä itsekin olen 55 vuotta ja mä tiedän, että se on aika pitkä aika. Tosi pitkä aika. Joo. Ja jos koko elämänsä on sairastanut tämmöistä, niin onhan tämä valtava todistus, että yhden illan tilaisuuden aikana muuttuu näin radikaalisti asiat. Ja ihminen on valmis todistamaan tästä ja antamaan sen todistuksen ympäri maailmaa kaikille ihmisille. Aamen. Että tässä on aika valtavasta asiasta kysymys. Kyllä. Mitä tämä väkevä Herran ihmetodistus on puhunut sinun sydämellesi? Kyllä tämä puhuu sitä, että Jumala voi tehdä väkeviä asioita. Ja tämä, että tapahtuuko niitä Suomessa, tapahtuuko niitä Euroopassa, että me kuullaan paljon Keniasta ja muualta maailmasta, mutta että tapahtuu Suomessa. Amen. Että tämä on niin kuin ikään kuin jokin uuden alku nyt ja herätyksen alku tämäkin, että Jumala on päättänyt tehdä tällaisen ihmetyön. Amen. Vierestä katselin, kun henkilö todistaa siitä ja taisin kuvatakin siinä, että vapaatunnesti kertoo ilman minkäänlaista jännitystä, että hänellä on tämmöinen ihme tapahtunut. Amen. Se on valtava. Halleluja. Puhutaan vähän tästä vierailusta. Oletko tietoinen, että tämä on se jälkimmäinen vierailu, joka puhuttiin Raamatussa? Onko tässä nyt reilu vuosi ollut, kun on näitä seurannut hyvin aktiivisesti ja kertonut toisille ihmisille ja seurakunnissakin, että millaisia jumalatekoja tapahtuu. Ja tähän liittyy Herra väkevä profeetta tähän asiaan niin voimallisesti. Vapaa puheenvuoro. Joo, kyllä todella semmoinen kiitollisuus on, kun ajatellaan tätä Suomen tilannetta, maailman tilannetta, Euroopan tilannetta, miten pimeässä ajassa me eletään. Ja että Jumala on tällä tavalla katsonut kansansa puoleen, ja jos ajatellaan köyhää Afrikkaa, mustaa kansanosaa ja sitä, että Jumala on kutsunut profeetan sieltä koko maailman laajuisesti tuomaan sanaa Messian tulemuksesta, niin on tämä siinä mielessä aika valtava asia. Ja tätä täytyy kyllä sitten pitää esille, ja tästä täytyy saada kaikkien ihmisten niin kuin asianmukaista tietoa, mitä tämä oikein on. Kiitos Jumalalle kaikesta ja kiitos Jeesukselle, kiitos Pyhälle Hengelle, kiitos taivaalliselle Isälle. Ja kiitos Herran väkevimmälle profeetalle siitä, että hän on tuonut tätä sanaa uskollisesti ja on myöskin jatkossa vielä tuolla. Aamen. Kiitos Ari. Aamen.
Herran kuningas, iankaikkisesti, sinun Jumalasi, Sion, polvesta polveen. Hallelujaa. Amen. Ja kiitos kaikkivaltialle, pyhälle Jumalalle, kiitos Jeesukselle Kristukselle ja kiitos väkevälle Herran profeetalle.